Forssan palloseuran puolustaja Anssi Rantanen on Mestiksen tämän kauden vanhin pelaaja. Rantanen toimii myös Forssan palloseuran kapteenina, mutta minkälainen pelaaja oikein onkaan kyseessä? Kun mainitaan nimi Anssi Rantanen, mitä tulee mieleen? No, vanha pelikaveri, uskollinen sotaratsu, nykyinen työkaveri, minkä kanssa välillä huudetaan ja raivotaan puoleen ja toiseen, mutta huikea tyyppi kaukalos ja ulkopuolelle. Rantanen on pelannut Mestistä 3 eri vuosikymmenellä. Sarjan merkitys pelaajan uralle onkin siis ollut hyvin valtava. Tosi iso, koska sieltä on haettu välillä vauhtia ja jossakin vaiheessa on ollut niin kuin ykköstavoite pelata ennen kuin on asetettu isompia uusia tavoitteita sinne. Että kyllä se merkittävä sarja on ollut omalla uralla ja melkein 400 peliä tulee varmaan tämän kauden osalta täyteen sarjassa. Jääkiekko on pelaajalle monivuotinen elämäntapa. Rantanen itse arvostaa jääkiekossa joukkueen kanssa tekemistä ja joukkueen kanssa yhdessä pelaamista. Ihan rehellisesti sanottuna, niin eihän se urheilijan elämä aina hauskaa ole. Mutta kyllä se kuitenkin saa semmoisen, kun se hyvä ja antoisa ja rankkakin reeni on tehty, niin se kyllä se antaa semmoista hyvän olon fiilistä. Ja sitten kuitenkin toi pelaaminen tuossa, niin kyllä se niin kuin nautinto edelleenkin on, että jos ajatellaan tätä niin kuin kokonaiskuvana, niin me kaikki niin kuin sitoudutaan tähän juttuun, kun me täällä hallilla ollaan. Rantaselta löytyy kokemusta myös ulkomaan kaukaloista, muun muassa Tanskasta ja Kazakstanista. Erityisesti Orski, Venäjän reissut ja Kazakstan ovat jääneet Rantaselle mieleen. Kaiken kaikkiaan ihan tosi hyvät muistot ja toisissa paikoissa vähän paremmin hoidettuja organisaatioita ja toisissa sitten taas ei. Että jäi sieltä sitten kuitenkin kolme mestaruutta ja muutama kapin voittokin taskuun. Niin kyllä se tuonne painelle tuonne Orskiin sinne Venäjälle pitkän tien takana oli että eikä sitten ihan mikään modernein kaupunki, ettei siellä paljon kansainvälisiä liikkeitä. Että ei sinne mitään. Ja Kazakstani tietenkin oma lukunsa siellä oli tämä Temirtau, missä oltiin, niin sitähän on joskus tituleerattu varmaan yhdessä likaisimmista paikoista, että siellä on sitä terästeollisuutta ja kaikkea mustaa luntaa sataa, niin ei se ehkä ihan niin kuin kivoimmista paikoista ollut, mutta joka paikassa on kuitenkin pärjätty. Anssin veli Asko toimii Forssan palloseuran päävalmentajana. Isovelen merkitystä uralle ei voikaan liiaksi korostaa. En mä usko, että olisiko mä ikinä aloittanut pelaamista edes ja aina ollut tavallaan mun esikuva. Ja edelleenkin otetaan sitten taas oppia tavallaan tuossa Asko valmentaa. Ja on semmoista yhteistyötä ja tuossa kun on linkkinä kuitenkin kapteenin kautta on niin joukkueen välillä ja keskustellaan asioista. Ja välillä vähän tiukemminkin, mutta kun tietenkin siellä pelaajien edustajana ollaan, se kuuluu tähän hommaan. Kyllä meidän yhteistyö toimii ihan tosi loistavasti. Rantasia on tällä kaudella nähty 3 kappaletta, kun Askon poika, Santtu, on debytoinut Mestiksessä. Iso merkitys, sieltä uusi sukupolvi on sitten tulossa. Olisi ollut itse hieno pelata sen samassa pelissä, mutta sattui sitten tulee pieni loukkaantuminen, enkä päässyt sitten pelaan Santun kanssa sitä peliä. Mutta katsotaan vielä, jos tässä loppukauden aikana päästä vaikka samaan aikaan kaukaloon. Uran jatkoa pohdittaessa Anssi Rantanen ei vielä toistaiseksi ole päätöstä asian suhteen tehnyt. No kyllä mulla vähän oli tuossa jo, kun mä lähdin tähän kauteen, että tää olisi sitten se viimeinen vuosi, kun pelataan. Että ehkä siinä olisi aika henkilökohtaisesti siirtyä muihin tehtäviin. Tavallaan jo ollaan osittain siirryttykin, että tuossa junnu puolella, kun on ollut toiminnanjohtajana täällä. Niin. Sekä molemmilta Askolta että Anssilta löytyy taustaa pelaajauralta jäähyylystä, mutta onko tällä jotain yhtenäistä selittävää tekijää? En mä tiedä, onko siinä mitään semmoista. Molemmat on pelannut aika ronskia ja kovaa, ehkä vähän siinä säännönkin rajamailla. Mun mielestä molemmat ollaan sinänsä oltu niin kuin rehtejä pelaajia, ettei me mitään törkytemppuja olla oikeastaan ikinä tehty. Muistan kyllä niin aika paljon, että tuli otettua matsiakin nuorempana. Ja niin ehkä sitä kautta tuli niitä minuutteja sitä aika paljon. Ja on ehkä vähän vähentynyt, ne jäähyminuutit tässä vanhemmaksi tullut. Mutta.